tosiaan tuossa on Tanukin häntä. Ja oikeastaan tämä suitti ei ole enää Tanuki, koska se saa uuden kodin ja siksi muokkasin myös silmien väriä. Hampaat ja kieli on ehkä vähän huonosti tehty, mutta kumminkin. Ja yleisesti ottaen Tanuki on aika hyvin onnistunut soitti silleen, vaikka aika vanhaa jälkeä onkin. Ja täytyy sanoa, että tää takaa. Hän on siis tosiaan punapando. Karvat on ihan hyvänlaatuisia ja mä oon ostanut niitä vähän sieltä sun täältä. Ja nenä on kyllä vähän huonosti tehty, mutta joo. Ja täältä sieltä sisältä sitä näkee tosi hyvin, vaikkei se tuosta näkään. Ja yleisesti ottaen ihan onnistunut suitti. Oniku on arktinen raptori ja sen häntä on nyt sama häntä kuin Twinklella, koska ne on sama väriset ja samannäköiset. Ja sitten tässä on Onikun tassut ja mä tykkään niistä paljon, ne on pehmeät ja mukavat käsissä. Ja niissä on niinku tommoset kynnet tavalla. No tässä näette vähän paremmin Onikua ja sitten sen silmät on tommoset ja sitten sillä on niin kuin, okei, ne näyttää kieliltä, mutta niiden pitäisi vaan sulkia. Sieraimet, sitten on kieli ja hampaat täällä näin. Mun mielestä toi kaula onnistui aika hyvin ja nää karvojen liimaukset siihen nähden, että kuinka monimutkaisen muotoinen tää on, koska mä en oo ennen karvoittanut raptahibeissiä. Ja sitten Onikun näkee hyvin niin kuin, mutta se ei nyt tässä oikein näy kunnolla. Onikun sisällä on myös tommonen paksu kuminauha niin kuin näitte ehkä, niin se on sitten helppo laittaa myös sen avulla päähän. Oikein mukava suitti siitä kyllä tuli. Tässä oli tämä ja tosiaan mulla on suitteja vielä jäljellä vaikka kuinka paljon, joten jos haluat uuden osan, niin tykkää ja kommentoi JNE, moikka! Voiko ihanammin päivän enää alkaa? Onko ihanampaa aamua kuin tää? Silmäs kun sä aukaiset, kohta ulos vilkaiset.